Joo, hei, nyt meillä on valmiina täällä Voittopikainen 100 vuotta juhlanäyttely. Mikäs vaikuttaa? Mun mielestä siitä tuli oikein hyvä, että näyttää oikein komealta. Kyllä. Eli täällä Vehmaan kirjastossa nyt sitten tammikuuhun asti. Ja nämä on kaikki sun yksityiskokoelmia. Nämä on multa kotoa kaikki. Joo. Kerrotko vähän Kööpenhaminan taulusta, mitä siihen liittyy? No, taulu on sellainen, että siitä on tehty aiemmin samanlainen kuva ja se haluttiin ostaa kotoa seinältä ja äitini antoi siihen luvan, jos tehdään samanlainen uusi, hiukan isompi. Joo. Ja siellä on tämmöinen pieni punainen auto tuolla talon edessä ja se on mun auto, silloin mun ensimmäinen auto, niin isältä kysyi, että voisiko sen laittaa siihen kuvaan mukaan. Ja siinä se nyt on. Ja siellä se on. Kyllä. Ja miltä vuodelta tämä oli? Tämä on vuodelta 1976. Ja sanoitko, että tämä on hänen viimeisiä? Tämä on mun tietääkseni viimeinen öljyvärityö, mitä hän on tehnyt. Joo, eli sikälikin. Grafiikan lehtiä kyllä tuli sen jälkeen sitten vielä. Aika hauska anekdootti toi.